Jos haluaa oikeasti hyvän subbarin, sellaisen, jossa riittää kapasiteettia, joka menee alas, joka toimii joka suhteessa moitteettomasti, niin yleensä siihen saa laittaa aika paljon rahaa kiinni. Ajatus siitä, että semmoisen saisi 600 eurolla ei tunnu realistiselta. Mutta S10 EQ teki kyllä just sen, ja sen hinta on sen 6 hunttia. Tälläkin Debut-mallistossa on 2 subbaria. S10 EQ ja melkein 10 senttiä kanttiinsa isompi S12 EQ. Nimet tulee loogisesti siitä, että S10 on 10-tuumaiset elementit ja S12 on 12-tuumaiset elementit. 2 elementtiä. Edessä on passiivisäteilijä, koska pieneen koteloon olisi vaikea tehdä refleksiputki. Ja aktiivielementti, joka on vahvistimessa kiinni, on sitten kotelon pohjassa. Näin päin sen takia, että passiivielementti on tosi raskas. Siinä voi olla puoli kiloa massaa. Jos se olisi pohjassa, niin se alkaisi roikkua ajan myötä. Se, että 600 ja 800 euron subbareissa on sairaan hyvin toimiva älypuhelinohjaus, se on aika erikoista. Se on aika tosi makea juttu. Subbarin säätö on tosi vaikeeta. Ja kaikkein hankalinta siitä tekee sen, että saa juosta edestakaisin sen subbarin ja kuuntelupaikan väliin, kääntää ruuvia, mennä kuuntelee, kääntää ruuvia, mennä kuuntelee. Siinä välissä unohtuu aina, että menikö se hyvään suuntaan, menikö se huonoon suuntaan. Nyt voi hoitaa kaikki säädöt siitä kuuntelupaikalta, kaikki menee reaaliaikaisesti, eli heti kuulee, mitä tapahtuu, mihin suuntaan se muutos oli. Yksi ihan ehdottoman makea juttu on se, että S10 EQ:ssa ja S12 EQ:ssa on automaattinen huonekorjain. Ei se ole edes pelkästään laiskimmille, vaan se, että se on suhteellisen tarkka ja se tekee tosi hyvää jälkeä. Se poistaa kuuntelupaikalla huoneen aiheuttamia korostuksia ja vaimentumia bassotoistossa siinä subbarin kaistalla. Näiden subbarien mukana ei tule mitään mittamikkiä, vaan se sun puhelin on mittamikki. Mutta siinä on huono mikki siinä puhelimessa, jonka takia ensin tehdään piippaus subbarin edessä ja sen jälkeen softa tietää, minkälainen se puhelimen mikrofoni on. Sitten puhelin viedään kuuntelupaikalle ja tehdään uusi piippaus. Ja sen jälkeen subbari osaa laskea korjauksen, mitä pitäisi tehdä. S10 EQ ja S12 EQ on hinnaltaan hyvin lähellä toisiaan. Hintaero on vain 200 €, mutta niissä on iso luonneero. 10-tuumainen on melkein oppikirjaesimerkki siitä, näin teet hyvän subbarin. Se menee riittävän alas, noin 25 Hz, siitä irtoaa tosi paljon äänenpainetta, jakosuhde toimii just niin kuin pitää, ja sitten on se Auto EQ-huonekorjain ja helppokäyttöinen puhelinsovellus, jolla tehdä kaikki säädöt. Sitten 12-tuumainen, se on niin kuin moderni muskeliauto. Se alleviivaa koko ajan sitä, että voimaa on, ja paljon. Sen toisto venyy just alle 20 Hz, ja sen soundin luonne on sellainen, että kuuntelijaa mennään hihityttää vähän koko ajan. Se on hauska. Kun materiaali on sopivaa, sellaista missä mennään oikeasti bassoilla alas asti, niin S12 EQ potkaisee todella hurjan paineaallon huoneeseen. Sitten tulee semmoinen tunne, että huoneessa käy tuuli. Ilmavirta vaan humahtaa sun yli. Se on hauska. Se on ihan sairaan hauska. Ei se ole ihan oikeaoppinen, eikä se ole ihan ehkä niin tarkka kuin toi 10-tuumainen. Huonekorjauksen jälkeen kyllä lähestulkoon. Mutta siinä on aina se pieni alleviivaus, että voimaa on. Ja sitä riittää aina just niin paljon kuin tarvitaan, että bileet syntyy. S10 EQ ei maksa paljon. Se on kompakti ja tosi suorituskykyinen. Sitten S12 EQ, se tarjoaa hurjasti lisää tunnetta, ulottuvuutta ja voimaa. Kauhean vaikea sanoa, mistä niissä ei tykkäisi. Viimeistely tietysti on siisti, mutta perustasoinen. Et jos sä tarvitset sen puuviilun, niin hanki puuseppä.